rakkaisi Paulan, sen teki Jeesus, hän yksin sen voi. Siis häntä kiitän, hälle lauluni soi. Mä tahdon kiittää, kiitän vapahtajani. Aihetta riittää, kiitän lunastajani. Verensä kalliin hän mun eestäni antoi. Voitti synnin, armon mulle hän toi. Kiitän, hälle lauluni soi. En mitään pelkää, hän mua johtaa. Hän aina auttaa, kun vaarat kohtaa. Sen tekee Jeesus, hän yksin sen. Kiitän, hälle lauluni soi. Yksin en kulje, sen tiedän varmaan. Hän voiman antaa, suo avun parhaan. Sen tekee Jeesus, hän yksin sen kiitän, hälle lauluni soi. Mä tahdon kiittää, kiitän vapahtajani. Aihetta riittää, kiitän lunastajani. Verensä kalliin hän mun eestäni antoi. Voitti synnin, armon mulle hän toi. Olette sydämisesti tervetulleita tänä iltana seuraamaan tätä Heijastin ohjelmaa. Olemme kiitollisia Jumalalle siitä, että olemme vielä pystyneet tätä ohjelmaa pitää yllä. Ja tässä ohjelmassa Heli Mölläri tulee haastattelemaan Rudolf ja Johanna Hyväristä, ja samalla myöskin siinä ohessa saamme kuulla seurakuntamme lauluvoimien laulamista. Kädessäni on tänä päivänä tässä suomalainen helluntaiherätys Pohjois-Amerikassa kirja, ja tämä helluntaiherätyksen historia on ilmestynyt juuri tämän vuoden puolella, ja ensimmäiset kappaleet on saapuneet seurakuntaamme, ja tämä on erittäin mielenkiintoinen kirja, sisältää 452 sivua ja runsaasti kuvia ja otteita eri puolilta mannerta olevasta hengellistä työstä. Ja tätä kirjaa on mahdollisuus saada tilata seurakuntamme kirjamyyjältä ja myöskin kirjakaupasta myöhemmin, ja hinta $22 on halpa näin paksuun teokseen, joka on, ja tämän kirjan on kirjoittanut, koonnut tohtori Liisa Liedes ja ulkolähetyssihteeri Uuno Vesanen. Jos haluat mielenkiintoista lukea siirtolaistyöstä, niin poikkeapa kirjekauppaan. Ja nyt sitten siirrymme muuhun ohjelmaan. Mun verellään
Ohjelmassamme on tällä kertaa vieraana Ruuri ja Johanna Hyvärinen. Tervetuloa. Olen iloinen, että olette tulleet tänne ohjelmaamme. Ja nyt meillä on sitten ilo kuulla vähän teidän elämästänne. Kertoisitteko ensin molemmat itsestänne? Ensin ehkä sinä, Johanna. Ja oletkin lupautunut sitten kääntämään kysymykseni Ruudille englanniksi, koska hän ei puhu suomea. Ja niin saat olla vähän niin kuin tulkkina sitten tässä ohjelmassa myöskin. No, kertoisitko nyt sinä ensin itsestäsi jotain, missä olet syntynyt, kasvanut ja kouluja käynyt ja niin edelleen? Olen syntynyt Suomessa, Lahden kaupungissa, ja olin 1,5-vuotias, kun tultiin Kanadaan. Mm-hmm. Ja nytten asun Brimley, Michiganissa. Mm-hmm. Just muuttanut tänne. Mä kävin koulua ja luin sellaista alaa kuin Human Resources Management. Se olisi vähän niin kuin henkilö... Jonkinlaista työvoimakäyttöä. Oppia ehkä. Joo, jotain semmoista. Ja yritän nyt etsiä töitä siinä alassa. En ole vielä saanut. Ei, se on nyt aika vaikeaa kuulemma löytää töitä, mutta niin. Kovasti yritän kotona, hoidan kotia nytten. Ja niin. Niin siis olet lähtenyt Suomesta ja ollut Kanadassa ja nyt olet Amerikassa. Joo. Sillä lailla. Joo. Kolmessa eri maassa. Kolmessa eri maassa. Saan nähdä vielä, mihinkä tästä joutuu. Niin, niin juuri. Ja sitten Ruudin vuoro. Okay, I was born in Sault Ste. Marie, Michigan on July 28, 1970. I'm 3/4 Finn. I don't speak Finn or understand Finn, but I go to a Finnish church because my father speaks and understands Finn. Yes. And we started going to that church because there was a young people's group there, so that we could have fellowship there. My education background is that I went to university for 3 years after high school, and I also went to 1 year of Bible school. I work at Sue Builders. It's a lumber company, and I drive delivery truck for them. Mm-hmm. Voisitko kääntää tämän? Rudy on syntynyt Amerikassa, Daft, Michigan. Hän on asunut siellä koko elämänsä ja syntynyt vuonna 1970. Ja hän on käynyt koulua 3 vuotta yliopistoa ja 1 vuosi raamattukoulua. Ja nyt hän on töissä Sue Builders. Ja hän ajaa siellä toimituksia vielä monille paikoille. Ja sitten ymmärrämme, että olette aika lailla uusi aviopari myöskin. Kyllä. Koska olette avioitunut? Vähän yli 6 kuukautta sitten. Että olette vielä ihan sitten niin kuin koheruskuukaudella. Niin, okei, niin. Koska olet tullut uskoon, Johanna? Tulin uskoon 10-vuotiaana. Oltiin kirkossa kokouksessa koko perhe ja tunsin, että jotain puuttuu elämästä. Ja ajattelin vähän, että olisiko se nyt mun aika antaa elämäni Jeesukselle. Ja en vielä kirkossa antanut, mutta sitten autossa kotiin keskustelin äiti isän kanssa. Ja kun tultiin kotiin, niin polvistuin oman sängyn viereen äiti ja isän kanssa rukoiltiin, ja silloin mä päätin, että mä seuraan nyt Jeesusta ja otin hänet mun sydämen. Ja olet saanut kuulua Jeesukselle kaikki nämä vuodet. Olen. And you, Rudy? I became a Christian when I was 8 years old in a little church in Dafter, Michigan. My dad was pastoring and he was speaking on a subject of miracles, and he brought up that I was healed when I was just little from a disease that a doctor said that I was not going to live long enough. And my parents prayed about it, and I was healed. And that's when I became a Christian, as I gave my life to Christ that night when he was speaking on that. I was filled with the Holy Spirit when I was 17 years old in Thunder Bay, Ontario, and at a youth rally.
Hän tuli uskoon 8-vuotiaana pienessä kirkossa Amerikan puolella ja hänen isä oli pitämässä saarnaa silloin. Ja hän puhui siitä, kun Rudy oli pieni lapsi ja hänellä oli sairaus ja lääkärit sanoi, että hän ei varmaan elä. Hän oli rukoillut hänen puolesta ja hän parantui kokonaan tästä sairaudesta ja silloin siinä kokouksessa hän päätti antaa elämänsä Jeesukselle ja on myös täyttynyt Pyhällä Hengellä 17-vuotiaana Thunder Bayssa nuorten päivillä. Ihan asia. Very nice. Sitten voisitko kertoa, millä lailla olette saanut tuntua, että Jumala on johdattanut elämään? Onko teillä kokemuksia, minkälaisia? Olen kokenut, että Jumala on johdattanut monessa asiassa. Aluksi, kun pääsin high school, olin mennyt läpi, niin sitten hän johdatti mut työpaikkaan. Mulla oli 5 vuotta oikein hyvä työpaikka ja samaan aikaan sit mä kävin tätä Human Resources-koulua. Ja myös hän on johdattanut mua. Nytten mä tapasin Rudyn ja asun täällä. Ja nyt odotan hänen johdatusta työpaikkaa varten. How about Rudy? How about you? Since I have given my life to Christ, God has filled me with His peace and joy and happiness. And He's touched my life in such a way that words cannot explain, that He has given me a wife and a job and security, knowing that I have eternal life in Him and that nothing in this world can bother me or take anything away from me, that I have the victory in Jesus. Rudy sanoi, että hän on kokenut rauhaa ja iloa Herrassa ja myös hän on johdattanut hänet monessa asioissa, vaimonsa ja sitten työpaikassa ja kaikessa hän on auttanut häntä elämässään ja hän on kiitollinen siitä, että hänellä on joka päivä hänen johdatusta. Sillä lailla. Onko vaikea olla uskovainen nuori tämän päivän maailmassa? Mitä voisit sanoa siihen, Johanna? Se on vaikeaa, jos ei heti tunnusta, että olet uskovainen. Muuten maailma yrittää viedä sua sinne päin. Mutta jos heti tunnusta, että minä olen uskovainen, niin ihmiset huomaa, että sä oot erilainen kuin ne, ketkä on maailmassa, ja ne ei yritä viedä sua niiden mukaan niin paljon kuin, että jos ei ne tietäisi. Mutta ei ne, kyllä ne silti on sun ystävä, että et sä hävitä sun ystäviä, vaikka sä oot uskovainen. Mutta jos sä heti tunnustat, että sä olet, niin se on paljon helpompi sulle. How about you, Rudy? Is it difficult to be a Christian? Yes. Not if you be straightforward with the people that you are around. I've found that in my workplace, if I tell them what I believe in, what the Christian and what I stand up for, then I feel that they give me the respect and, you know, the honor that I, you know, I deserve. Like, they don't try to step on my feet or try to do things that will hurt me. They try to, you know, be, you know, I guess, good around me. So I find that if the only way that it can be hurtful in this world, or that you can, it can be difficult, is that if you don't be upfront with people. Okay. And hänen ajatukset, ja meillä oli aika lailla samanlaiset ajatukset tässä, kun me keskusteltiin, niin mutta hän myös ajattelee, että jos heti tunnustaa, että on uskovainen ja seuraa Jeesusta, niin se on paljon helpompaa. Ja hän on huomannut, että töissä, että kun hän kertoo niille, että hän on uskovainen, niin ne yrittää olla sitten niiden parhaimmillaan siellä, että nekin olisi niin kuin vähän, että ei ne niin kuin yritä mitenkään loukata häntä tai sanoa mitään hänestä. Ne antaa olla ihan rauhassa, mutta kyllä ne tietää, että hän on uskovainen. Ja nyt minulla on yksi kysymys jäljellä. Ja tämän ehkä Rudy vastaa meille, mutta sanon sen suomeksi, sinä voit hänelle sen sitten tulkata englanniksi.
Voisitko sanoa jotain rohkaisevaa nuorille, jotka ovat ehkä vaikean ratkaisun edessä? Mennäkö maailman mukaan vai seuratako Jeesusta? Do you have any advice for young people that are having difficult times deciding whether to go with the world or to follow Jesus? I would say that you are special to God, that God loves you, that Jesus Christ came into this world, died on a cross, shed his blood for your sins. I would say that if you were to decide for the world, there's lots of things out there that seem to satisfy this longing in your heart. But still, once you find and get these things, you'll still find out that there's still this hole in you. I found this out from personal experience, that you can get these things and still you have no peace, no joy, not true happiness in your life until you have Jesus Christ, the Lord of your life, which then you know that you have the victory, then you have know that you have eternal life, that you know that you will be going to see the God that created you and make you someday. Rudy sanoi, että sinä olet, Jumala rakastaa sinua ja sinä olet rakas hänelle ja että hän tähän miettiä nyt. Kyllä varmasti se tuli aika lailla selväksi. Luulen, että monet katselijoistammekin ymmärtävät englantia ja tiesivät varmasti, mitä Rudy sanoi. Mm. Kiitän teitä molempia, että olitte ohjelmassamme mukana ja toivotan teille edelleenkin Jumalan siunausta. Ja God bless you both and thank you very much for being here.
Luen vielä tässä lopuksi Jumalan sanaa ensimmäisestä korintolaiskirjeen 7. luvusta 29. jakeesta 31. Mutta sen minä sanon, veljet, aika on lyhyt. Olkoon tästä edes nekin, joilla on vaimot, niin kuin heillä ei niitä olisikaan. Ja ne, jotka itkevät, niin kuin eivät itkisi. Ja ne, jotka iloitsivat, niin kuin eivät iloitsisi. Ja ne, jotka ostavat, niin kuin eivät saisi omanansa pitää. Ja ne, jotka maailmaa hyödyksi käyttävät, niin kuin eivät sitä käyttäisi. Sillä tämän maailman muoto on katoamassa. Tämä Raamatun kohtaa voisimme tulkita näillä sanoilla: jalat maassa, mutta sydän taivaassa. Sillä Jumala haluaa, että me ajattelemme näitä iankaikkisen elämän asioita koko sydämestä. Koko kirjoitusta siivittää sanoma: aika on lyhyt, pian Jeesus saapuu. Raamattu kertoo hyvin paljon Jeesuksen takaisin tulosta ja Jumalan seurakunnan ylösotosta. Aika on lyhyt seurakuntaelämässä, päämäärä, kotiranta häämöttää pian. Uskon elämää ja seurakuntaelämää usein verrataan laivaan, joka kulkee kohti kotisatamaa. Läpi myrskyävän elomeren, ohi kivikkojen, ohi karikoiden, jotka ovat vaarana reitillä, mitkä voivat tuhota sen elämän, jonka Jumala on meille suonut. Tällainen on ihmiselämä vertauskuvallisesti. Siksi tarvitsemme purressamme ohjaajana itse Herraa Jeesusta Kristusta. Ilman häntä ei kukaan meistä peri Jumalan valtakuntaa. Lyhyt on se aika, kun laivamme saapuu kotisatamaan, ja merkit osoittavat sen. Jeesus puhuu lopun ajan merkeistä tällä tavalla, ja te saatte kuulla sotien melskettä ja sanomia sodista. Katsokaa, ette te peljästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei ole vielä loppu. Sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakuntaa vastaan, nälänhätää ja maanjäristyksiä tulee moniin paikoin. Kun on näin vakava tilanne, tämä on vasta synnytystuskien alkua, sanotaan, nämä vaikeudet, mitkä maailmassa on, mutta tulee vieläkin vaikeampaa. Sen tähden minä kehottaisin teitä kaikkia ottamaan nyt elämästänne vaarin ja antamaan sydämenne koko sydämisesti Jeesukselle ennen kuin on liian myöhä. Haluaisin puhua tästä aiheesta enempi tänään, mutta tähän ei ole aikaa. Mutta sinulla on aikaa hiljentyä kotona ja rukoilla Jumalaa, että Jumala antaisi synnit anteeksi ja antaisi uuden elämän. Saisi oikein sisäisesti olla varma siitä, tulipa Herra ottamaan meitä pois tänään, huomenna tai ylihuomenna tai 100 vuoden päästä, minä olen valmis silloin. Saakoon Jumala erikoisesti siunata jokaista näillä sanoilla. Aamen. Alhaalla kenkään ei kulje, ettei sillä Jeesus ois. Hän ei yhtäkään luotansa sulje, eikä karkoita yhtään pois. Maan alimpiin paikkoihin astui, hän kantain ristiön, siihen veren pitkansa kastui, repi piikit tuon puhtaan pöön. Kun kieltäjän kurjan hän rakkaan